So first day of the year. Herätys, hei, hombre. Mitä nyt? Nyt lähdetään tapaamaan elävää legendaa. Jani Sutku Sutinen. Jumala, kyllähän me nyt Sutista lähdetään moikkaamaan. Mistäkään me löydetään? Pitääks lähteä kylit kysyä? Täytyy käydä kyselee, että missä. Kaikkihan nyt Sutkun tuntuu. No pitäis ainakin. Täällä päinkin. Jos voi pojata päälle ja mennä. Lähetään mene. Pauneus suljuu. Vittu, niin paljon ei saa nukuttua. Niinku just oli puhe, että uusi päivä, uudet kujet ja... Uusi vuosi. Niin, uusi vuosi. No, pojasta polvi paranee niin kuin just tässä oli, että from the sun technique getting better. Vittu, mä ihmettään, että jengi on huulipyörällä, vittu. Vittu. Pihan cars back. Niin, just näin, vittu. Täällä me ollaan. Behind of God's back. Kyllä lähdetään etsiä Sutis. Kuultiin huhu, että Sutku olisi tullut kaljakaupoille, niin ne käydään kattoon, näkyykö miestä. Pistä vaan Teemunen lasit takas päähän. Ei ollut Sutinen kalja-osastoa. Pitääkö tässä rupeaa ihmiset kyselemään, missäkään se on? Hei, anteeksi. Tiedättekö te, missä asuu Jani Sutinen? Tiedättekö te, missä asuu Jani Sutinen? Tiedätkö sä? Laadusta ei ole tingitty tähänkään päivään mennessä. Paitsi aina. Tässä on 3 tuntia talsittu tuo umpihangissa. Ei näy Sutista missään, mutta... Kato. Eikö tuo nyt näytä sellaiselta autolta, että se voisi tuota... Jopa tietää, missä on GP-tason mekaanikko. Käydään katto. Siinä on sen näköinen kaveri. Sä tiedät, missä Jani Sutinen asuu. Joo, totta kai mä tiedän. Hyväkkää kyytti, niin lähdetään katsomaan. No helvetti. No vittu, tämähän meni hyvin. Kyllä se vaan ties, missä Sutku asuu. Ovi auki, Jani Sutinen, jumalauta. Moro. Kato, saatana. Mitä vittu? Tuo. Kato, perkele. Kasvanut. Ei helvetti, me voidaan mennä kahville jonnekin tai jotain vittu. Meillä on kaverit tossa autolla. Sitten kun se lanas sitä rataa vittu koko aika, vaikka siellä koskaan satana. No joo. Okei, hyvää vappua teillekin. Menkää jo. Ja me lähetään nyt. Hyvät uudet vuodet. Jees, moro. Siinä oli. Löyty Sutinen. Löyty. Eikä tarvinnut kuin 1,5 päivää etsiä.